Saatko mä eikä tämä tänään lähde? Miksi yksi näyttää paljasta persettä tuolla? Varo! Ihan ei kerteillä. Hei, rakastan sua. Anes. No niin, lähtölasti. Y-K ja Y-K-K, yeah! Y-K-K ja Reija loppu nyt vittu tää paskaa. Gadget luulee vittu olevan niin vittu Sigma. Mitä vittua? Missä se vittu on? Mä en uskalla nousta. Mulla ei housuja jalassa, mä en uskalla nousta. Vitun limaa. Sori, päällä. Oh, moro, onko päissä? On tässä joutu monta päivää, niin vittu ihan samaa perkele. Onko sulla alkoholiongelma? Onko sullakin semmonen spessumeikki, Arja, että siinä on vibraattori samassa? Mulla on kavereissa yksi semmonen, jolla on. Juu, ei kyllä oo. Miksei? Kyllä itse haluaisi ainakin. Helppo laittaa meikkiä, kun se tärisee valmiiksi. Yksi ehdotus. Joku teistä vois ottaa multa pois. Allo? Okei. Okei. Mutta mä olin eka. No, mä olin toka. Mä olin viimeinen. Mä olin eka. Minkä ikäinen sä oot? 010. Voi vittu! 4 ruusua, 1 peruna. Ruma sana. Seuraamaan minua myö. Ei keskellä. Ikinä sanotaan. Mitä sulla on lippiksi alla? Häh? Mitä sulla on lippiksi alla? Lippiksi alla? Niin, onko siellä huumeita? Oot sä vittu... Oot sä... Skinny, on. Niin. No. Aikamoinen leuka. Mä oon niin paljon yllättä. Ai Baby, you got something that you know. No. Ei oikeesti sairas. Tää on mun studio. Did you feel the Okei, hole? sä parannut mun päivää tuolla. Saatko mä eikä tämä tänään lähde? Rehellisesti. Kiitti äijä. Mä en siivo mun studio. Sä oot semmonen, tiiäks Sigma. Susta olisi tehdä niinku editin. Moro. Moro. Mitä isä? Miksi toi yksi näyttää paljasta persettä tuolla ikkunassa? Avaa yhden mun varpaita, please. En. Siitä aika paljon. Voitko sä öljytä itses mua? Kalle. Joo, vuonna mä. Ihanaa, Niinpäkin. kiitos. Takas. Onko se mitään ihmeä Kyllä. peli... Pistetään heti. penkkiin joutaa Olen asentaa erittäin ja kiinnostunut tälleen? minun syytäsi viemisestä.